No vanhoisestolaisilla on tämmöinen ajatus, että syntejä ei voi saada anteeksi rukouksessa. Näissä mun videoiden kommenttikentissäkin on sekä esikoislestadiolaiset että vanhoislestadiolaiset esittänyt näitä väitteitä. Tainnut olla useamman kerrankin, että ei syntejä voi saada anteeksi rukouksessa. No, tämän videon pointti on nyt katsoa sitten Raamatun valossa, että onko se mahdollista vai ei. No tähän lestadiolaisten olettamukseen sisältyy aina se ajatus, että jos joku sanoo, että synnit voi saada anteeksi rukouksessa, niin se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi missä tahansa, miten tahansa rukoilla, melkein ketä tahansa ja saada synnit anteeksi. No mutta tämmöisestähän ei ole kysymys. Eli lähtökohtaisesti kysymys on aina siitä, varsinkin jos kristitty väittää tämmöistä, että ihminen, joka uskoo jo evankeliumin, joka turvaa jo Kristukseen, niin se voi tunnustaa synnit rukouksessa Jumalalle. Eli joo, ihmisellä tulee kyllä olla välimies, mutta se välimies on Jeesus Kristus lähtökohtaisesti. Ei välttämättä naapurin Pekka tai joku pappi. Se voi olla naapurin Pekka tai joku pappi. Ei niissä ole mitään vikaa, eli nekin voi julistaa anteeksi antamusta Kristuksessa, mutta se ei tarkoita sitä, että sen tarvitsisi välttämättä olla. Eli jotta ihminen voi saada synnit anteeksi rukouksessa lähtökohtaisesti, koska Jumala ei ole rajoitettu, mutta lähtökohtaisesti ihmisen tulee uskoa evankeliumiin ensin. Ja vanhassa liitossa esimerkiksi tietenkään ei ollut mitään evankeliumia Jeesuksesta, vielä ei kukaan tiennyt mistään Jeesuksesta yhtään mitään, niin silloin ihmiset turvas Jahveen. Ne turvas Jahven armollisuuteen, pitkämielisyyteen ja hyvyyteen ja anteeksi antavaisuuteen. Eli ne turvas Jumalaa sen ilmoituksen perusteella, mitä niille oli annettu. Eli sen takia mä sanon, että lähtökohtaisesti, koska voi olla, että on esimerkiksi Amerikassa ollut ihmisiä 1500 vuotta Kristuksen jälkeenkin, jotka ei ole kuullut evankeliumia. Mun tehtävä ei ole ottaa kantaa siihen, onko Jumala pelastanut ne sen ilmoituksen varassa, mikä niillä on. Se on mahdollista Jumalalle, koska Jumalalle on kaikki mahdollista. No, nyt mä ensin käyn vähän läpi, että mitä vanhassa liitossa tapahtui, ja mennään sitten siitä uuteen liittoon. Eli Mooseksen laissa määriteltiin tämmöiset tietynlaiset syntiuhrit tietyistä synneistä. Tietenkään kaikkia syntejä ei ollut lueteltu, mutta tietyistä synneistä, joita kun ihminen teki, että sen piti käydä uhraamassa syntiuhri. No, ensinnäkin niin kuin sanottua, se ei koskenut kaikkia syntejä, koska kaikkia syntejä on mahdotonta luetella. Ja toisena on mahdoton uhrata koko ajan, eli kukaan ei voi koko ajan käydä, koska jokainen ihminen tekee syntiä joka päivä jollain tavalla. Ja sitten on mahdotonta tulla, jos on esimerkiksi monta päivää matkaa, koska se uhri piti toimittaa nimenomaan Jerusalemin temppelissä, silloin kun temppeli oli Jerusalemissa. Eli jos olet köyhä, niin sun on sitä vaikeampi lähteä uhraamaan. Koska ensinnäkin sun pitäisi tehdä työtä, että sä voit elättää sun perheen. Toisenakin sulla ei ehkä ole, se on ehkä sun viimeinen mullikka, mitä sä oot menossa uhraamaan. Ja voi olla, että jollakin ei ollut ollenkaan varaa ostaa syntiuhria. Eli oliko se synti anteeksi saaminen sitten kiinni siitä, että oliko varaa maksaa syntiuhrista vai ei? No, todellisuus taisi olla kuitenkin se, että tämmöisessä arkipäivän elämässä juutalaiset keskimäärin tunnusti rukouksessa Jumalalle niiden synnit. Ja sitten ne luotti siihen, koska niillä oli tämmöinen suuri sovintopäivä, jonka
kautta sitten kaikkien syntien anteeksi antamus tuli Israelin kansalle. Ja sitten ne luotti tavallaan siihen. Ja sitten tietenkin tulee vielä sekin kysymys, että kun juutalaisilla ei ollut koko ajan temppeliä. Eli juutalaiset vietiin pakkosiirtolaisuuteen. Temppeli tuhottiin ja niin poispäin. No oliko niillä mahdollista saada syntejä anteeksi silloin? Kyllä, mutta rukoilemalla. Eli juutalaisilla ei ollut semmoista tapaa, eikä se kuulunut niiden uskontoon, että ne olisi pyytänyt synnin päästä joltain toiselta. Niin kuin mä siinä mun short-videossa sanoin, esimerkiksi Davidista ja Naatanista, niin se oli ihan poikkeustilanne, että noin tapahtui. Että ei se ollut mitenkään arkipäivä, että ihmiset meni tunnustamaan jollekin profeetalle niiden syntejä. Eikö ne tunnustettiin suoraan Jumalalle rukouksessa ne synnit. No seuraavana mä tulen lukemaan vanhasta testamentista ensin vähän Mooseksen 3. Mooseksen kirjasta, mitä Jumala siellä sanoo. Ja sitten mä tulen lukemaan profeetta Nehemian kirjasta, kuinka profeetta Nehemia on tulkinnut tätä. Eli sovelletaan tämmöistä periaatetta, että Raamattu tulkitsee itseään. Eli se on hyvä periaate ja sitä tulee soveltaa aina silloin, milloin se on mahdollista. Ja tämä kontekstihan on se, että Israelin kansa on pakkosiirtolaisuudessa. Ja Nehemia on myös siellä pakkosiirtolaisuudessa itse. Eli mä luen 3. Mooseksen kirjasta luvusta 26, jakeet 36-42. Tämä on 3.3/3.8 käännös. Ja niille teistä, jotka jäävät jäljelle, minä annan pelokkaan sydämen heidän vihollistensa maassa, niin että lentävän lehden kahina ajaa heidät pakoon, ja he pakenevat niin kuin pakenisivat miekkaa, ja kaatuvat, vaikka ei kukaan heitä aja takaa. Ja he kompastuvat toinen toisensa niin kuin miekkaa paeten, vaikka ei kukaan aja heitä takaa. Ja te ette voi pitää puolianne vihollisianne vastaan, ja te häviätte kansojen sekaan, ja vihollistenne maa nielee teidät. Ja ne teistä, jotka jäävät jäljelle, riutuvat teidän vihollistenne maassa syntivelkansa tähden. Ja myös isiensä syntivelan tähden he riutuvat niin kuin nekin. Silloin he tunnustavat syntivelkansa ja isiensä syntivelan, sen, että ovat olleet minulle uskottomat ja käyneet minua vastaan, jonka tähden minäkin kävin heitä vastaan ja vein heidät heidän vihollistensa maahan. Silloin heidän ympärileikkaamaton sydämensä nöyrtyy, ja silloin he sovittavat syntivelkansa. Ja silloin minä muistan liittoni Jaakobin kanssa, muistan liittoni Iisakin kanssa, ja liittoni Abrahamin kanssa, ja minä muistan myös maan. Eli tässä Jumala on kertonut just, että miten Israelin kansalle käy, jos ne ei seuraa Jumalan tahtoa. Ja sitten Jumala myös sanoo, että sitten kun teidät on ajettu sinne kaikkien maiden keskuuteen, niin jos te sydämessänne nöyrytte, niin te saatte synnit anteeksi. Ja on tosi mielenkiintoista, että tässä Jumala sanoo, että silloin minä muistan liittoni Jaakobin kanssa, Iisakin kanssa ja Abrahamin kanssa. No, minkälainen liitto Jumalalla oli niiden kanssa? Jumalalla oli niiden kanssa liitto, joka perustuu uskoon, niin kuin me tiedetään. Ja mitä luulette, tunnustiko Abraham sen synnit suoraan Jumalalle tai Jaakob? Esimerkiksi Jaakobin paini on tosi tunnettu kertomus. Mitä Jaakob esimerkiksi tarkoittaa? Jaakob tarkoittaa petturia. No silloin kun se paini Jumalan kanssa, niin Jumala kysyi, että mikä on sinun nimesi. Se oli vähän niin kuin Jaakobin synnin tunnustus, että minä olen Jaakob. Ja sitten Jumala antoi Jaakobille uuden nimen. Ja aina Raamatussa uusi nimi yleensä viittaa uuteen elämään. No joka tapauksessa sitten me luetaan tästä tämä Nehemian kirjan ensimmäisestä
luvusta, jakeet 1-11, jossa profeetta Nehemia nyt sitten tulkitsee tätä Mooseksen kirjaa. Eli tämä ei ole mun tulkinta, kun tämä on profeetta Nehemian tulkintaa siitä. Nehemian Hakalian pojan kertomus. Kun 20. vuotena Kislevkuussa olin Susan linnassa, tuli veljeni Hanani sinne juuresta muutamien muiden miesten kanssa. Kysyin heiltä Jerusalemin oloista ja niistä juutalaisista, jotka olivat päässeet palaamaan vankeudesta. He vastasivat, ne, jotka ovat päässeet palaamaan tuohon maakuntaan, elävät siellä suuressa kurjuudessa ja häpeässä. Jerusalemin muurit ovat raunioina ja sen portit on poltettu. Tämän kuultuani istuin monta päivää maassa itken ja murehtien ja paastoten. Minä rukoilin taivaan Jumalaa. Herra, taivaan Jumala, sinä suuri ja pelättävä Jumala. Sinä pidät liittosi voimassa ja olet uskollinen niille, jotka rakastavat sinua ja noudattavat käskyjäsi. Avaa silmäsi näkemään ja korvasi kuulemaan palvelijasi rukous. Yötä päivää minä rukoilen sinua palvelijoidesi israelilaisten puolesta ja tunnustan tässä synnit, joita olemme tehneet sinua vastaan. Myös minä itse ja perhekuntani olemme tehneet syntiä. Me olemme pahoin rikkoneet sinua vastaan, sillä emme ole noudattaneet lakeja, käskyjä ja säädöksiä, jotka sinä palvelijallesi Moosekselle annoit. Mutta muistathan, että sanoit Moosekselle, jos te luovutte minusta, minä hajotan teidät muiden kansojen sekaan. Jos sitten kuitenkin käännytte minun puoleeni ja noudatatte käskyjäni ja elätte niiden mukaan, kokoan teidät jälleen yhteen, vaikka teidät olisi hajotettu maan ääriin, ja vien teidät paikkaan, jonka olen valinnut nimeni asuinsijaksi. Muistathan, että he ovat sinun palvelijoitasi, sinun kansasi, jonka sinä olet suurella voimallasi ja väkevällä kädelläsi vapauttanut. Herra, avaa korvasi kuulemaan minun rukoustani ja kaikkien niiden palvelijoidesi rukousta, jotka tahtovat pelätä ja kunnioittaa sinun nimeäsi. Täytä nyt pyyntöni ja anna kuninkaan osoittaa minulle suopeutta. Minä olen kuninkaan juoman laskija. Eli Nehemia tulkitsee tätä Mooseksen kirjaa siten, että se kääntyminen on nimenomaan sydämen nöyrtymistä Herran puoleen rukouksessa ja synnin tunnustamista Herralle ja avun pyytämistä Herralta ja Herraan luottamista. Ja jos me luettaisiin tätä Nehemian kirjaa eteenpäin, niin meille selviäisi, että Jumala kuuli tämän rukouksen ja vastasi siihen. Eli Nehemia sai syntiä anteeksi antamisen. No, vanhassa testamentissa on näitä kohtia tosi paljon, eli tässä tulee jo nyt liian pitkä, mä en aio mennä niihin muihin, mutta mä aion sanoa tässä nyt muutamia. Eli Danielin synnin tunnustus, joka tapahtui rukouksessa, johon Jumala vastasi myös. Jesajan ilmestys, jossa sille annettiin synnit anteeksi. Kuningas Salomon, joka oli muuten profeetta Naatanin oppilas. Rukous, kun uusi temppeli rakennettiin. Eli Salomon rukoili Jumalaa siinä temppelin vihkiäisrukouksessa, että kuule, jos joku on vaikka mennyt viety pakkosiirtolaisuuteen, ja jos se siellä kääntyy synneistään ja rukoilee sinua tähän temppeliin päin kääntyneenä, niin kuule taivaasta ja anna anteeksi. Ja tämä on mielenkiintoista, koska Salomo oli profeetta Naatanin oppilas. Ja Naatan oli nimenomaan se profeetta, joka kävi julistamassa Daavidille tämän tuomion ja tämän syntien anteeksi antamisen. Salomo tuskin oli keksinyt omasta päästä tätä, eli jännä, että Salomo on oppinut tältä profeetalta, että synnit voi saada anteeksi rukouksessa, ja sitä Salomo pyysi myös tässä temppelin vihkiäisrukouksessa. Ja me tiedetään, jos me luettaisiin aikakirjoista, mä voin laittaa ne tuohon kuvaukseen ne kaikki Raamatun kohdat. Niin tämä rukous on pitkä, Salomo pyytää siinä ihan hirvittävä määrä asioita. Jumala ei ota kantaan kaikkea, mitä Salomo pyysi, mutta Jumala vastasi suopeasti. Ja Jumala ei sanonut mitään semmoista, että hei, nyt kyllä pyysit väärin. Että ei tuommoista voi pyytää, että mulle ei ole mahdollista antaa syntiä anteeksi rukouksessa. Ja ihan sama Danielinkin kanssa. Jumala ei sanonut, että Daniel teki väärin, kun se pyysi syntiä anteeksi, vaan Jumala nimenomaan vastasi siihen rukoukseen.
No Manassesta sanotaan, kuningas Manassesta sanotaan, että se oli yksi jumalattomimmista kuninkaista, jota Israelin kansalla oli. Ja se sanotaan myös Raamatussa, että tästä syystä se vietiin Babylonin kaahleissa, mutta kun se vietiin sinne, niin se nöyrtyi sydämessään, se rukoili Herraa ja se sai anteeksi. No psalmien kirjassa sehän on ihan, siellähän rukoillaan syntiä anteeksi ja jatkuvasti ja myös iloitaan syntiä anteeksi antamisesta ja syntiä anteeksi saamisesta on ehkä parempi sanoa. No sitten seuraavaksi mä luen Siirakin kirjasta pätkän. Tämä Siirakin kirjahan kuuluu niin vanhojen kirkkojen kaanoniin, eli se kuuluu muuten siihen samaan kaanoniin, mitä Kyprianus piti oikein. Kirkkoisä Kyprianus, josta oli artikkeli vanhoille estonialaisten Zionin lähetyslehdessä aikaa sitten. Kyprianus ajatteli, että Siirakin kirja on Jumalan sana, mutta lestadiolaiset ja protestantit ei ajattele, vaan ajattelee, että se on apokryfi, eli se on tämmöinen, voi olla ihan hyödyllinen lukea, mutta ei ole kuitenkaan Jumalan sanaa. No, vanhoissa kirkoissa me ajatellaan, että Siirakin kirja on Jumalan sanaa. Oli tai ei, pointti on nyt kuitenkin se, että tämä Siirakin kirjan kohta on huomattavan samanlainen kuin mitä Jeesus sanoo sitten siinä seuraavassa Raamatun kohdassa, minkä mä tässä otan ja me kuullaan. Eli tämä on Siirakin kirjasta luku 28, jakeet 1-7. Joka kostaa, saa kokea Herran koston, sen synnit hän totisesti tallella pitää. Anna anteeksi lähimmäisellesi, mitä hän on väärin tehnyt. Silloin myös sinä, jos rukoilet, pääset vapaaksi synneistäsi. Ihminen pitää vihaa ihmistä vastaan. Voiko hän rukoilla Herralta terveeksi tekemistä? Kaltaistensa ihmistä kohtaan hänellä ei ole laupeutta. Voiko hän rukoilla omien syntiensä tähden? Hän, vaikka on liha, on pitkävihainen. Kuka sovittaa hänen omat syntinsä? Muista loppua ja heitä vihollisuus. Muista mätäneminen ja kuolema ja pidä käskyt. Muista käskyt, äläkä pidä pitkää vihaa lähimmäistäsi vastaan. Muista korkeimman liitto ja katso hairahduksen ohitse. Tämä on 3.3.3.8 käännös. Ehkä vähän kömpelöä suomen kieltä, mutta toi nyt löytyi nopeasti tuosta netistä, niin otin sen. No sitten luetaan täältä Matteuksen evankeliumista Vuorisaarnasta luvusta 6, mitä Jeesus sanoo. No joo, mä en selitä nyt enempää, mä vaan luen täältä. Jakeesta 6, jakeeseen 15. Kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovi ja rukoile sitten isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Rukoillessanne älkää hokeko tyhjää niin kuin pakanat, jotka kuvittelevat tulevansa kuulluiksi, kun vain latelevat sanoja. Älkää ruvetko heidän kaltaisikseen. Teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, jo ennen kuin olette häneltä pyytäneetkään. Rukoilkaa te siis näin. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meille velassa. Äläkä anna meidän joutua kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Jos te annatte toisille ihmisille anteeksi heidän rikkomuksensa, antaa myös taivaallinen isänne teille anteeksi. Mutta jos te ette anna anteeksi toisillenne, ei isännäkään anna anteeksi teidän rikkomuksianne. No tämähän on hyvin samankaltainen kuin tuo Siirakin kirjan rukous. Eli tässä on tämä sama juttu. Eli, ja itse asiassa tuosta Siirakin kirjasta täytyy sanoa vielä se, että just se, että ajatteli sen olevan Jumalan sanaa tai ei, niin se kertoo meille kuitenkin sen, millä tavalla juutalaisuudessa ajateltiin, koska tuolloin ei ollut olemassa enää mitään temppeliä. Eli että syntejä tunnustettiin rukouksessa. Ja nyt
tosiaan tämä Sirkin kirjan rukoushan oli hyvin samanlainen kuin tämä. Eli siinä oli tämä, että jos sä rukoilet syntiä anteeksi Jumalalta, niin sun täytyy antaa anteeksi, jos sulla on jotakuta vastaan jotain. Eli sä et voi pyytää Jumalalta anteeksi antamusta rukouksessa, jos sulla on jotakuta vastaan jotakin. Eli sun täytyy antaa anteeksi, jos sä haluat saada anteeksi. Tässä näissä Jeesuksen sanoissa on tämä ihan sama. Ja tämä on mielenkiintoista, koska tämä on ainoa rukous, jonka Jeesus opetti opetuslapsille. Ja tässä ainoassa rukouksessa, minkä Jeesus opetti opetuslapsille, nimenomaan pyydetään syntejä anteeksi. Mun mielestä tosi mielenkiintoista. Eli sen täytyy olla aika tärkeää. No nyt kysymys kuuluu, että pyytääkö lestadiolaiset oikeasti syntejä anteeksi Jeesukselta rukouksessa? Onko se rukouksen intentio? Joo, Isä meidän rukous saatetaan toistaa kyllä niin kuin, mutta onko intentiona pyytää syntejä anteeksi rukouksessa oikeasti? Ei, koska lestadiolaiset ei usko siihen. Se ei ole mitenkään normaalia pyytää anteeksi syntejä rukouksessa lestadiolaiselle Isä meidän rukouksen ulkopuolella. Eli Jeesus sanoo tässä, että kehottaa pyytämään, anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meille velassa. Ja sitten, jos te annatte toisille ihmisille anteeksi heidän rikkomuksensa, antaa myös taivaallinen Isänne teille anteeksi. Mutta jos te ette anna anteeksi toisille, ei Isännekään anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Eli mennään vielä Markuksen evankeliumiin. Markuksen evankeliumissa Jeesus toistaa tämän saman vielä selvemmin. Eli Markuksen evankeliumista luvusta 11, jakeet 24 ja 25. Niinpä minä sanon teille, mitä ikinä te rukouksessa pyydätte, uskokaa, että olette sen jo saaneet, ja se on teidän. Ja kun seisotte rukoilemassa, antakaa anteeksi kaikki, mitä teillä on jotakuta vastaan. Silloin myös teidän Isänne, joka on taivaissa, antaa teille rikkomuksenne anteeksi. Eli mitä tuohon niin lisää? Jeesus sanoo, että silloin kun te olette rukoilemassa, niin jos teillä on sydämessä jotakuta vastaan jotain, niin antakaa anteeksi sille sydämessänne. Ja silloin kun te pyydätte, niin myös taivaallinen Isä antaa teille anteeksi teidän synnit. Eli jos sä uskot Kristuksen, koska Jeesus ei puhunut tätä kenelle tahansa, vaan tämä koskee Jeesuksen seuraajia. Eli jos sä uskot Jeesukseen, niin sä voit saada sun syntejä anteeksi rukouksessa, kyllä, ihan selvästi. Uudessa testamentissakin olisi itse asiassa ollut muitakin tähän liittyviä kohtia, mutta en aio nyt ottaa niitä tähän just sen takia, että nämä mun videot on viime aikoina paisunut muutenkin liian pitkiksi. No tähän loppuun mä ajattelin nyt sitten ottaa, koska mun mielestä tämä asia on ihan selvä. Tämä ei kaipaa paljon lisää, mutta mä ajattelin ottaa tähän tämmöisen lestadiolaisen saarnaajan uskoontulokertomuksen, joka löytyy tämmöisestä kirjasta. Eli Muistosanoja Lapin kristillisyydestä, Aatu Laitisen kirjoittama. Tämä Aatu Laitinen oli siis lestadiolaisuuden aika alkuvaiheessa tämmöinen pappi, joka tunsi myös henkilökohtaisesti aika lailla varmaan kaikki nämä vanhat saarnaajat. Ja se on sitten kirjoittanut niiden kertomusten perusteella tämän kirjan. Ja luen tästä kirjasta tämän I.S. Pietin eli Pietari Vasaran kääntymyksen, miten hän itse on tätä omaa kääntymystään kuvannut. Ja tämä I.S. Pietihän tuli uskoa ennen lestadiolaista herätystä, eli lestadiolainen herätys ei ollut vielä alkanut, kun I.S. Pieti koki tämän kääntymyksen. Ja I.S. Pieti liittyi tähän lestadiolaiseen herätykseen mun ymmärtääkseni sitten, kun lestadiolainen herätys alkoi, mutta se ei tehnyt lestadiolaista parannusta. Vaan se liittyi siihen, koska luultavasti se meni juttelemaan lestadiuksen kanssa. Lestadiusta se totesi, että no näyttää siltä, että sä oot elävässä uskossa. No niin, mä luen tämän.
Jo nuorena hän tuli kääntymykseen. Sitä päivää hän ei koskaan voinut unhoittaa. Eräänä päivänä oli hän porojaan paimentamassa tuntureilla. Raskas uni saavutti siellä hänet. Hän laskeutui maahan ja uinahti kesäisen sinitaivaan alle. Herätessään löysi hän itsensä äkkijyrkänteen reunalta ihan toisesta paikasta kuin mihin oli asettunut levolle. Jalkansa riippuivat jo osaksi reunan ylitse ja syvyydestä kuului kohisevan kosken ääni. Kauhun kangistamana hän jäi siihen makaamaan voimatta liikuttaa itseään. Tultuaan vakuutukseen siitä, ettei näky ollut yhteydessä minkään kauhean unen kanssa, hätääntyi hän siitä yhä enemmän. Hänestä tuntui siltä ikään kuin joku alhaalta käsin rautaisin kourin olisi riuhtanut hänen turtuneita jäseniään kuiluun päin. Samalla kun toisen näkymättömät kädet pitivät hänestä kiinni estääkseen häntä syvyyteen putoamasta. Samalla aikaa avautui hänen silmänsä eteen yleiskuva nuoren elämänsä menneiltä päiviltä, niin kuin kuolin hetkellä väliin voi sattua. Eivätkä ne muistot olleet yksinomaan valoisia. Päinvastoin astui päivän selvänä eteen monta rikkomusta ja lapsuuden syntiä. Yhtäkkiä pulpahti hänen oman katuivaisen sydämensä syvyyksistä vapautusta rukoileva ääni. Herra, Herra, auta minua. Ja kun hän loi hätääntyneen katseensa korkeutta kohti, uskoi hän näkemänsä taivaan avoinna. Niin oli siellä kirkasta ja valoisaa. Hän kohottautui ylös ja loittoni jyrkänteen vierestä. Kesäyön lakkaamatta loistavan auringon valaisemana hän suuntasi askelensa laumaan päin syviin mietteisiin vaipuneena. Hän luuli nähneensä Jumalan kasvot, kuten Jaakob taistellessaan Herran enkelin kanssa. Niinpä hänkin teki siinä yhtäläisen liiton kuin Jaakob sen Herran kanssa, joka oli näin ihmeellisellä tavalla pelastanut hänen nuoren elämänsä surman suusta. Eli tätä Jeespieti, josta tuli lestadiolainen saarnaaja. Tätä hän piti hänen oikeana kääntymyksenään. Minun mielestä tuo kuulostaa siltä, että Jeespieti uskoi tulleensa elävään uskoon ja tulikin yksinäisyydessä tuntureilla poroja paimentaessaan. Ja siellä tuli synnin tuntoa ja rukoili Herralta armoa. No tarkoittaako tämä nyt kaikki tässä videolla sanottu, että kaikki sakramentit ja synninpäästö ja tämmöiset on ihan turhaa? No ei tietenkään. Eli esimerkiksi itse katolilaisena toki mä uskon, että synninpäästö on totta ja hyödyllinen ja toimiva. Eli rippi itse asiassa on sakramentti katolisessa kirkossa. No mä en nyt mene kuitenkaan tarkemmin siihen asiaan tässä videossa, koska mä tuun käsittelemään sitä tuossa seuraavassa videossa. Ja mä tuun summaamaan vähän niin kuin sen usko tulee kuulemisesta, sitten tämän videon aiheen ja sitten sen seuraavan videon aiheen tavallaan sitten siinä videossa. Mutta mä voin sanoa sen verran, että nämä asiat ei välttämättä ole keskenään ristiriidassa, vaan ne voi olla yhtä aikaa totta. Eli ei ole välttämättä niin, että joko synnit saa anteeksi pelkästään rukouksessa tai sitten pelkästään synninpäästön kautta, vaan ne voi olla molemmat yhtä aikaa totta. Ja mun mielestä tämä on ihan ilmeisesti Raamatun selvä todistus, niin kuin tässäkin nähtiin. Ja myös itse asiassa lestadiolaisen kirkkohistorian todistus.